Okei, eli päästään vihdoinkin itse asiaan. Espanjalaista oikeaa avausta. Eikä Berliini. Eikä edes Berliini. Oikeaa espanjalaistakin. Ainakin sitäkin vielä jos. Joo, Berliini ja Marshall on kyllä sakin kaksi vitsausta. On niitä vitsauksia varmaan enemmänkin. Joo, tässä ei tullut kumpaakaan. Tässä tuli no Carlsen on pelannut paljon näitä aika CD3-juttuja. Ja aika moni muukin huippupelaaja tietenkin. Joo, tässä on mustalla vähän erilaisia tapoja pelata tähän valkoisen systeemiin. Toi on ainakin ihan kiva, mitä Rönkä teki. Pelataan D6 ja sivustoidaan lähettiin. Normaalisti musta ei ehtisi niin hyvin tekemään tätä, koska valkea tulee nopealla D4 päin näköön. Valkea on käyttänyt jo yhden tempolla D3, niin se tekee tästä mustan systeemistä paljon pelikelpoisemman. Tuli näin. Ja nyt valkea on vihdoinkin valmis tuohon D4, kun Emil Sotilas on saatu suojattu. Yksi ihan mielenkiintoinen hetki. Nyt valkea varmaan ihan mielellään koittaisi säilyttää tuon keskustapaineen, mutta se ei oikein onnistu tekään hirveän järkevästi. Musta uhkaa lyödä F3 ja sen jälkeen D4, jos valkea lyö daamilla ja voittaa sotilaan. Tietenkin tässä olisi mahdollista suojaa toi D4. Pelata lähti E3. Tässä on espanjalaisille hyvin tyypillinen idea, eli musta ei voi koskaan lyödä tällaista sotilasta E4, koska lähti D5 voittaa usein. Tää tulee hyvin monissa muunnelmissa, tää ajatus. Mutta mustalla jotain muuta kivaa tässä. Varmaan tässä on paljon erilaisia pelitapoja olisi mustalle, mutta se mitä mä varmaan itse tekisin tässä aika herkästi olisi lyödä D4, se lyö D4, ratsua 5. Vastatko mennä edestä? Lähti se 2 luultavasti. Nyt uhkaa sekä laittaa tuon lähetin että lyödä E4, niin se on syytä estää. Ja nyt tulee sitten ratsu C4. Ja häätää tuon lähetin takas tuonne suojaamaan sotilasta. Musta voisi tässä asemassa pelaa parjokin eri tavalla. Joko C5 heti tai ekana ratsu D7, sanotaan vaikka C5. Niin tää on luultavasti varsin miellyttävä asema mustalle. Muistuttaa vähän joitain muita muodolla, niin musta tuntuu, että mustalla on tässä vähän tempoa enemmän kuin normaalisti. Ja yleensä musta lähetti on tämän tyyppisessä asemissa E7, mutta tuo G7 on paljon parempi ja aktiivisempi ruutu. Joo, tällaista. Eli tässä oli vähän syitä, että miksi valkean pelastoi D5 niin kuin se pelissä teki. Tässä ei oikein ehkä ole hyviä tapoja säilyttää jännitystä keskustassa. Tuli D5. Musta meni ratsulle E7. Nyt tämä alkaa itse vähän muistuttaa jotain kuningasintialaisia puolustuksiakin tämä asema jollain tavalla. A4. No, hyvin loogista peliä. Valkean peli on tuolla daamisivustalla. Se lähtee heti viemään sitä eteenpäin.
musta haltia vetää viittä mahdollisimman nopeasti. Tuli kuin aihe. Joo, tässä on itse asiassa ihan mielenkiintoinen hetki. Toisaalta ihan hyvä saada tuo häädetty pois ärsyttävästä G4:stä, mutta se on myöskin heikentää kuningasasemaa. Tässä olisi varmaan voinut harkita jotain muutakin siirtoa, kuten ratsu D2. Ja nythän musta ei tietenkään vaihdeta hyvää lähettiä. Tuohon ratsuun vaan pelätty yksinkertaisesti B7. Niin jos tuota B5 olisi oikeasti prässänä ratsua 3 dami D3, niin lähetin on se pakko pakittaa kuitenkin sinne D6. Joo. Ilman HK. Joo, kyllä. Ja jos vältettäisiin H3, niin se olisi ihan hyvä juttu, koska se siitä ei tule niin helposti kuin Matti esimerkiksi tästä. Tämä on ihan mukava sakkipelissä. Joo, mä en ole ihan varma tuosta H3 tarpeellisuudesta. Onhan tuossa tietty semmosia juttuja, että jos vaikka aloittaisiin ratsua 3, niin noi F5 voi aina olla vähän ikäviä. Mä en tiedä, jos aloittaa dami D3. Joo, dami D3 voisi kyllä aloittaa. Mut sanotaan vaikka taas että jos tulisi se F5, ruvettaisiin heti tekemään sitä vastapelin tuolla. Ratsu D2. Toinen. Okei. Okay. No miten sitä flyö ennen johon? Sitä toista tarkoitin. Ai, se tarkoitit toista? Joo. En mä tiedä, onko se hyvä, mutta ajattelin, että... No tietty... Kolme siirtoa voidaan tarvita. Joo, tietty... Jos silidään mennään, niin sitä voisi harkita myös, että menisi vaan G5 suoraan. Se on hyvä, joo. Se on hyvä siirto. Joo. No, mutta tässä kuitenkin sanotaan, että vaikka tulee sitten F4 ja 4. No sitten pitää lyödä nöyrästi. Hetkinen, voiko pelata? Tammi G3. Ehkä se ei tee siellä mitään. Niin, siihen voi tulla varmaan... Mutta entäs otetaan röyhkeästi B5? Sen voi toki tehdä. Sanotaan sitten vaikka, että ratso jatkuu siihen. Sitten riippuu liitä ja sisään. Okei. Joo, katsotaan mitä riippuu liitä ja liito päättyy. Päättyy. Tämä on pekaneksi, kun tuonne pekaneksi. Syö B3 pois. Syö se ikään pois ja ei. Toivottavasti 8 voi olla ikävät. Ei vaan voisi dami D7, kun se syödään, ei voi tehdä. Koetan ratsun. Ei tämä peli ottaa ihan tähän vielä pääty. Tosi hetkeä, mitäs... Musta sai vähän aktiviteettia, mutta on mut silloin. Siinä voisi myös just noin tehdä D5. Tämä menee aika teräväksi. Joo, mutta ratsu on myös E7. Pakottava 15 siirron muuta. Ja torni B7 olisi mielenkiintoinen. Tässä on... Pysykö lähettäneen suojamaan milläksi? Dami D6 ja ratsu F5 on hyvä, mutta tässä on ehkä vielä tämmöinen saattaa olla, mikä pitää niin nopeasti näyttäisi sieltä. Miltä vieläkin, jos torni lyö B3, niin valkeilu dami lyö E7 siihen. Ei ole ihan helppoa, mutta koitetaan itse vähän edistyä, ne on aika hyvin vähissä. H3 tuli kuitenkin pelissä.
tuli lähti D7. Nyt Valkeasta lähti luomaan peli tuolla Daamisivustalla. Ja mustan huomioon arvosta, niin ennen kuin pelaa F5, niin estää Valkean ratsu G5, ettei se ratsu tuu sinne E6. Tämä on aika tyypillistä myös usein tuossa kuningasintialaisessa puolustuksessa. Että pitää ottaa tuommoisia asioita huomioon. Valkean koittaa parantaa vielä vähän lisää tuon ratsun asemaa. Vielä se B4. Kummatkin nyt pelataan aika johdonmukaisesti mun mielestä omia suunnitelmia. Valkea daamisivustalla ja musta kuningassivustalla. Tuli tuo lyönti. Joo, tässä oli itse asiassa ihan mielenkiintoinen hetki, koska tässä tuli nyt ratsu H4, joka ei välttämättä ole huono siirto. Tässä olisi voinut harkita myös varmaan ratsu D4. Koittaisi saada sitä ratsua sinne E6 vaikka väkisi. Jos musta lyö, niin sitten valkea saa aktiivisen tornin tuonne E7, mikä on kanssa tavoiteltavaa. Joo, mä ehkä niin itse ainakin intuitiivisesti tykkäsin tästä enemmän kuin tuosta ratsu H4:stä. Pelissä tuli kuitenkin näin. Ja no, musta nyt sitten kehitti vaan tuon ratsun sitten takas tänne F6. Ja nyt valkea sitten F4. Tämä on sinänsä ihan hyvä siirto. Niin kuin jähmettää noin mustan sotilaat paikalle. Että nyt mustan on vähän vaikeampi saada mitään mattihyökkäystä tai muuta ikävää vasta aikaiseksi tuolla kunkkusivustolla. Joo. Itse asiassa tässä asemassa voisi varmaan harkita myös sellaista, että kun nyt kuitenkin musta haluaa hyökätä kuningasta vastaan, niin valkeet ei haittaisi yhtään daamien vaihto, jos koettaisi daamia A1, ottaisi A-linjaa haltuun ainakin, jos ei muuta. Niin tämä voisi olla ihan niin kuin mielenkiintoinen tapa jatkaa. Usein noissa myös, kun on tapahtunut tämmöinen sotilasasema, niin daamia A1 oli hyvä siitä, mutta G4 niin on valkeille usein yllättyä vahva siirto, vaikka se lähtee kuninkaan edestä eteenpäin. Niin, joo. Niin toi E4 jää sotilasjärvi jossain vaiheessa valkin saatiin. Joo, siis G4 olisi melkein varmaan suoraankin. Niin, siis heti G4 tässä. Joo. Joo, G4 tuli myöhemmin pelissä, mutta se oli silloin vissiin vähän heikompi jo. Joo, sitä voisi ehkä tosiaan heittää tässä heti. Tämän tyyppisissä keskustasotilasasemissa niin G4 on usein valkeiden hyvä plaani. Joo, valkeen vähän valmisteli sitä G4, mutta se ei sitten oikein peli jatkossa toiminut vissiin ihan halutulla tavalla. Voi olla, että se nytkään toimii, mutta tuli vaan mieleen, että G4 ne käyttää paljon näissä. Valkea pelastaisi kunkku H2 ekana ja niin, no ei se kovin sitten tuli kuitenkin lähetti H5. Otti G4 pois. Niin, häättää tuon daamin pois tuosta. G4 ei toimi sitten enää. Joo, ja nyt lähetti M7, niin G4 on sitten kuitenkin estetty, koska daami ei ole niinku suojaamassa sitä. No nyt itse asiassa valkea meni daamilla takas D1. Varmaan jos sitä G4 haluaa tehdä, niin voisi myös harkita jotain siirtoa, mutta torni G1. Tuli näin. Ja tässä on se mielenkiintoinen tilanne, että kun Rönkä oli hävinnyt 4 peliä peräkkäin ennen tätä peliä, ja se ei ota tätä siirtojen toistoa, vaan se pelaa voittoa. Siis totta. Se on aika mielenkiintoista on. Kyllä. Tosi se voi itse sanoa, että hän näki, että hän on niin vaatinut tehnyt. Tosi se ei ole tietty ihan niinku kirkas kuulutettu sekä että
Mikalle olisi kelvannut, että voi olla, että se vaan kiusasi. Ei, nimenomaan. Mä en muista sitä aikatilannetta, että tekikö se vaan sitä. Siis sehän on myöskin, niin kuin voi olla psykologinen, on se, että sä niin kuin, tavallaan näytät, että mulle käy sen ja sitten pelakka sitä. No, musta pelasi tämmöisen hiljaisen siinä on tässä vielä ja Valkee vastasi vähän vähemmän hiljaisesti G4. Mutta tässä tuli hyvin nopeasti valkeallisesti taktisia ongelmia. Voi olla, että tämä olisi ehkä voinut toimia paremmin, jos tämän olisi tehnyt silloin vähän aikaisemmin. Nyt nimittäin tuli daami C8 ja uhkaa heti lyödä tuonne G4. Tietty on hyvä huomata, että vaikka jos valkea pelaa F5, niin musta voi varmaan vastata siihen vahvasti H5. Näyttäisi siltä, että valkean asema tuolla kunkkusivustalla romahtaa kohtaan. G5 olisi muuten aika kiva, jos se kunkku olisi vaikka vielä G1, mutta nyt tässä on ratsu G4 shakki. Ja sen jälkeen musta lyö F5 sotilaan pois seuraavaksi. Niin, mitäs niin nyt tuli sitten ongelmia. G4 roikkuus täytyy suojata jotakin. Valkee suojaa sen pelaamalla kuningas G3. Musta sitten kiusallisesti pelasikin yhtäkkiä vähän toisella puolella lautaa. Mä tykkään tosta siirrosta paljon, minkä musta teki. Eli musta heitti nyt vaan C5. Ennen kuin ruvetaan tekemään mattia, niin häädetään toi valkea ratsu johonkin mahdollisimman huonoon ruutuun. Ohjasta lyönnit ei tietty käy, kun tulee vaihot ja daami lyö G4 ja sitten kaikki putoaa. Okei, niin valkee nyt sitten, kun on pakko, niin siirsi ratsunsa A2. Ja se on huono paikka. Sitten tuli vaan torni G8. Musta pelaa tässä ihan tälleen kylmän rauhallisesti. Ei mitään hoppu. Tuli lähti C2. Sitten tästä tuli vielä valmisteleva siirto. Lähti H8. Vähän lisää painetta tuonne G4. No, valkea voisi tietty koittaa jotain G5. Ei sekään tarvitse paljon auttaa, että sehän ei oikeastaan sukkaa mitään. No itse asiassa tulisiko G5 vaan ehkä toi lähetti H5 ja sitten seuraavaksi on daami G4 tulossa. Joo. No, valkea pelasi kyllä torni H1 tässä. Ja nyt musta voisi lyödä G4 sakilla, mutta se päätti sen sijaan käydä ekana syömässä toisen sotilaan pois. Uhkaa vielä ratsua A2. Tuli F5. Toikin putos. Ja sitten putos vielä toi ja valkee kyllästi. Tässä kyllä valkeen peli putosi hyvin nopeasti, niin kuin asema romahti. Tällaista voi tietty käydä, kun on heikennetty kuningasasemaa.